No niin, huomenta päivää. On tämmöisellä pikkutyömaalla, niin siirrytäänpä tuo allas pois tuosta eestä. Tässä on menossa räystäspohjan ja tuon yläosan paneeloinnin käsittely. Tämä on ollut useamman 10 vuotta ja se on ollut tumma lahosuoja, valttikolori tai vastaava ollut tuossa, ja tämä on tämmöinen hyvinkin raaka lautapinta. Aika vähän tikkunenkin vaihtelee tuo puumateriaali tuossa. Sitten tässä on tämmöinen päällekkäispontti, hienosahattu paneeli, hienosahatulla pinnalla oleva paneeli. Niin tumma tuo aikaisempi sävy, niin on hyvä valinta tämmönen tumma vinha, peittävä puun suoja, eli peittosuoja toisella nimeltä. Vinha on Tikkurilan merkki, mutta sitten peittosuojan nimellä on muillakin. Niin se on tämmöisen hienosahattuun paneeliin tänne niin ihan hyvä valinta. Tuossa aikaisemmilla videoilla minulla on hirsiseinän käsittelyä, niin siihen en niinkään tätä vinhaa aina suosittelisi, tapauksesta jotenkin riippuen, mutta tämmöisessä tapauksessa niin se on oikein hyvä valinta tähän ja varmasti pysyy. On kokemuksia, että 40 vuotta sitten on vetänyt tuollaisella vinhalla ja ei minkäänlaisia irtoamisen merkkejä ole. Se jättää hienon hennon kalavon ja sitten jättää tuon puusyyn kivasti näköiselle. Tässä se ei sillä lailla niin peitto suojaavi, mutta se ei varsinaisesti täytä puun laudan pintaa. Tässä ei nyt ole kuivaa kohtaa, se on kostiampi kohta, mutta olisiko tuossa jo kuivahtanut vähän sen, niin se jättää tuon tuolla mukavasti on puusyyn näköiselle. Eli vinha peittosuoja on ihan hyvä tämmöiseen pintaan valinnaksi. Eikä tämä on niin tiili tuo alaosa ja ikkuna ylärajasta alaspäin ja sitten on tämä ylälaudotus räystäspohja on sitten puuta. Tässähän on sitten niin työvälineenä on hyvät tämmöiset rissa, tällä on hyvä tuonne räystäspohjaan rullata ja sitten siveltimiä leviämpi ja sitten tämmönen kapiampi. Tämä on tuon Möller, joku, en muista mikä tämän siveltimi, kun Möller nimi oli, niin nämä on erittäin hyviä puuilosta on näitä, niin se on mukava jouheva tämä jouhi ja se sitten palautuu myös, niin sillä on hyvä sivellä. Sitten asentajakäsineet on hyvät. Siinä on kumipinta, mutta sitten tätä päätä pääsee hengittää, niin on hyvät työkalut. Sitten jatkovarsi tietenkin tuonne, jos yläpohjaan joutuu korkeammalle tekemään, mutta tämä on nyt sopiva korkeus. Mulla on tämmönen rullakkoteline tässä alla. Ja tämmönen huomio tähän, että näistä työvälineistä. Pölyharja sitten, että voi pyyhkäistä vähän pölyjä tuosta pois ja ikkunalauvoilta ja jos on hämähäkiseittiä, mutta muuten tässä ei ole semmoista likkaa, että tätä tarvitsisi vaan haalistunut vähän pinta.
Että näin. Tämmönen otos tähän näistä maalihommista. Hei hei!